Punainen ja Suomela, peli on 4-2. Turkulainen päädyssä, hyvä syöttö, Antti Suomela ampuu tolppaan. Pääsee päädyssä kiekkoon, mutta sitten lähtee Jypin vastahyökkäys kolmea kaistaa pitkin. Suomela viereen, Turkulainen nyt pitäisi ajaa maalille ylärimaan. Juuso Puustisella nyt tilaa käytössä, Turkulainen yksi maalin edessä. Lehtonen. Turkulainen antaa siihen paineen, ristää komeasti kiekon. Turkulainen! Ja komea maali! Siis nyt jo 6 maalia kasassa, saman verran kuin IFK:ssa koko viime kaudella, ja nyt se on ylitetty! Ja nyt mennään jälleen 5-5 vastaan, Turkulainen Rooba! Turkulainen. Turkulainen syöttää ja Rooma pistää kiekon reppuun. Mutta ei nyt pakit jostain syystä Jypillä liikuta hyökkäille kiekkoa, kun sitten Jokinen toimittaa. Hyvä poikittain syöttä Juuso Kumppinen ja Antti Suomela. Ja tästähän tilanne Jypille aukenee. Turkulainen, Puustinen mukana. Se on 3-3. Sitten Suomela on siellä maalin kulmalle, Kanninen pelaa ja sieltä Turkulainen nauttii! Puustinen pääsee kiekkoon uudestaan, Turkulainen on taustalla ja siitä lähtee kova laukaus ja lähtee myös tarkka laukaus! Nättinen pelaa vauhtiin, Turkulaisen potku riittää. Ja siinä on Suomelan vetopaikka. Pitkällä pystysyötöllä lähtee nyt myöskin Jyp, ja siellä on Suomella maalilla. Puntinen tulee tässä! Turkulainen Rooma, ja tässä Robert Rooma venyttelee ylänurkaan. Takaisin kultakypärälle ja sitten Turkulainen siirtää Suomela ja peli on 1-0. Suomela, Turkulainen, vajaa puoli minuuttia, on jäähyä jäljellä, kun Jyp pistää kiekon maaliin. Turkulainen, hakee kannista ensin, ja peli sekä ylivoimalle, Suomen, 1-1.
facing my fears head on, so I'm into the fray. When it's black and I'm white, it's like the end of the gray. Let it play. Ryhtiästi ajaa maalintekotilanteeseen. Vielä on parikymmentä sekuntia jäljellä ja sen jälkeen Suomella nautiskelee todellisen herkkupassin. Vaikka ottelu on vasta ylittänyt puolen väliin Suomella ja siitä vielä avopaikka Kanninelle. Antti Suomela totti ja tyhjiin pelaa Suomela. Turkulainen Suomela. Jälleen turkulaiselle paikka ja peli on 1-1 ja tämä on kyllä niin tuttu Jypin ylivoimakuvio. Nyt on ässät liemessä. Turkulainen etsi Suomelan lavanne ja peli on 2-1.